Okei, eli tänään on vuorossa kantojen jyrsintää ja nyt meillä on tällä työmaalla tämmönen 652 Vermeeri. Elikkä tässä on kantoja, nämä on vähän vanhempia kylläkin. Joskus Karin kanssa näitä kaadettiin, mutta nämä olisi tarkoitus nyt jyrsiä ja nämä on vähän lahoja, että se pikkusen hämää ja nopeuttaa työntekoa, mutta tämmönen olisi Brokkiksen tarkoitus ja nimi. Katsotaan kuka menee. Moro! Nyt olisi projekti suoritettuna ja kannot jyrsittynä. Tässä kohteessa nyt tehtiin sillä lailla, että menee piuhoja putkia ja jossakin kantojen kohdalla, niin osa jätettiin vähän matalemmalle, lähemmäs pintaa, mutta yleensä se vedetään 15-20 senttiä maanpinnan tason alapuolelle. Ja täällä nyt näyttää sitten, että sitten hake puskan juurelle ja mieluiten puhdasta multaa tilalle ja sitten siihen nurmikko päälle. Talvi vähän painaa sitä niin, että se saattaa pikkusen olla montulla keväällä, mutta sitten uutta multaa tilalle. Ja siitä voi myös istuttaa vähän kukulle jo valmiiksi, koska se painuu sitten kumminkin. Joo, mutta tämmönen homma tosiaan. Tällä koneella on se erona vielä noihin normaalikokoisiin koneisiin, mitä meillä on, niin tällä saa 65 senttiä syvälle. Eli periaatteessa pystyy pistämään siihen uuden puun vanhan kannon tilalle. Sieltä pitää silloin saada kaikki lahoava puuaines pois. Niin tämmönen.